Päivää. Oikeastaan huomenta. Se on minä tässä Alute. Ja haluan nyt tällä kertaa arvostella yhtä elokuvaa, nimittäin Syke-elokuva Hätätila vuodelta 2021. Me käytiin tässä, joo ja minäkin kävin tässä eilen katsomassa tuolla Alareksissa ton kyseisen elokuvan ja nyt mä haluan kertoa oman mietteen tästä elokuvasta ja sekä myös arvostella. Ja tuttuun tyyliin, mikä ei ole nähnyt kyseistä elokuvaa, niin älä kuuntele tätä videota, koska tänne tulee näitä spoilereita taas, niin paljastaa näitä juttuja, niin ei kannata katsoa, jos et ole vielä nähnyt kyseistä elokuvaa. Elokuva alkaa Iiriksen erosta. Iiris on eronnut ja kun hänen nykyinen mies on löytänyt toisen naisen ja nämä kaksi kohta eronnut ja tämä Iiris Raukka makaa jossakin syrjäisessä sairaalaosastolla tai jossakin osastolla jossakin makaa jossakin ja sitten hän vaan yrittää keksiä jotakin yksisarjista hoitoa nämä hoitajat ja hetken päästä tämä Iiris tapaa yöstä baarista semmoisen tyypin kuin Anton. Mä en tiedä mikä se sukunimi oli, mutta joka näyttelee Riku Nieminen. Ja sikäli oli hyvä juttu, kun Riku Niemi oli tässä mukana, niin mun mielestä Riku Nieminen veti ihan samperin hyvän roolin tässä, kun se ekaksi niin kuin tapasi tämän Iiriksen, tämän Iina Kuustosen näyttelevän hahmon. Sitten ne vähän tutustui toisiinsa. Ja sitten kävi vähän treffeilläkin ja tämän Iiriksen poika Niilo oli jossakin leirillä on ollut, niin tämä Antonkin on ollut luultavasti kans ollut siinä ja sitten se on jollakin tavalla toi Anton niin myrkyttänyt tämän Niilon ja tämä Niilo on joutunut tuonne sairaalaan. Sitten tulee tämmönen niin sanottu kyberhyökkäys sairaalaan ja kaikki menee aivan myrsky hyrsky ja ihmiset pelkää, tai siis potilaat pelkää kuolevansa sinne sairaalaan ja kukaan ei pääse sieltä edes uloskaan. Ja kaikki on siellä panttivankina. Ja tälleen näin. Ja sitten siellä vedetään koodeja, että ne laitteet ei toimi ja tietokoneilla. Mutta niin kuin oikeasti niin kuin Riku Nieminen teki oikeasti omasta mielestäni aivan järkyttävän hienon rooli oikeasti. Mä oikeasti tykkäsin. Mä en oikein välittänyt Iiriksen roolista enkä mistään. Mutta kun Rikun rooli, niin se nappasi mua niin paljon, että uploadit. Mä oikeasti tykkäsin Rikun roolista aivan järkyttävän paljon silloin, kun mä katsoin ton elokuvan. Mä ihailin sen roolia ja tälleen näin. Ihan niin kuin täydet pisteet ja papukaijamerkki. Ihan saa samaa tyyliä jatkaa. Tämmösiä elokuvia pitäisi olla enemmän, missä on Riku ihminen pahiksena. Tai minä tiedän, mutta tää veti niin kuin oikeasti. Tää oli tosi hyvä elokuva.
En mä oikein tiedä, mitä mä olen sitä sarjoista mieltä, mutta tämä itse elokuva, niin se veti kyllä teki aivan, veti jotakin aivan muuta kuin teki sitä sairaala hässäkkää. Tässä oli kyberhyökkäyksiä ja tässä oli vähän romantiikkaa ja täällä. Tässä oli paljon kaikkea muutakin hässäkkää. Joo. Kuka sitä oli? Oh, joku Toni Halmeva, mikä varmaan taisi olla, tai niin, mutta Tonin ohjaama elokuva tämä ainakin oli, ja Petran käsikirjoittama. Ja minkä mä antaisin arvosanaksi? Olisiko 3,5/5? Eikö 4,5/5, joo. Eikö oota. No Samperi on vaikeeta näitä arvosanoja oikein niinku keksi. Eikö ihan oikeesti, minä en pellele. Kyllä se oli se 4,5/5 aika hyvä. Toki elokuvan alku oli mun mielestä aika tylsän kuulonen, mutta sitten kun päästään keskikohtaan, niin siinä vaiheessa alkaa niinku tapahtua niinku kaikkea niinku actionia ja oikein niinku kunnon semmoista. Kun ensin niinku sen kaapparin naama ei näe, ja sitten kun se pääsee karkuun, niin mä olin sitä mieltä, että tähänkö tämä nyt loppuu, mutta ei onneksi. Niin sitten nämä paljastuikin, että se oli tämän Anton, joka paljastuu myös nimeltä Jaakko. Mä en tiedä, mikä se sukunimi on, mutta Jaakko oli ainakin. Mutta niin. Nämä menee jonnekin saareen ja kaappaa tämän Iiriksen ja huijaa sinne saarelle tämä Jaakko tai Antoni. Ja sitten siellä alkaa sitten vähän kokot syttyä ja teippi laitetaan suuhun ja ruvetaan uhkailemaan ja kostamaan siitä, mitä tapahtui sille Antoni sille Viljami-pojalle silloin, kun hän kuoli siihen johonkin leikkaukseen tai johon. Johonkin kuolin ja sairaalassa, niin se alkoi kostaa sille Iirikselle, että sen niin kuin takia nimenomaan, niin se kaappasi sen sairaalle ja yritti tehdä kaikkeensa, että kaikki menisi ihan myrskyhyrsky. Elämä kaatuu ja tälleen näin. Mutta aivan täydellinen elokuva. Mutta tässä oli tämänkertainen elokuva-arvostelu. Minä olin Aulute ja seuraava video, mikä se ikinäkään onkaan, ja se on heipä hei.